Motocrossin pääsarja SML Motonet SM Motocross on matkannut Alavuden hiekkaradalle, missä kisataan 25. ja 26. päivä elokuuta tämän kauden viides SM-osakilpailu. Sami, sä oot ollut nyt pari päivää treenailemassa täällä murreneva hiekalla, niin miltä on maistunut? No, kaikki kaverit sanoo, että kun ei ole ikinä täällä käynyt, että kannattaa mennä kokeilemaan, että tää on ainutlaatuinen rata, että täällä mennään ylä- ja alamäkeä ja muuta, niin nyt kun pari päivää on ajanut, niin oli kyllä hienoa tulla kokeilemaan, että se olisi lauantain, kun olisi harjoituksen aika jo mennyt ja silloin olisi pitänyt kokeilla, miten näistä mäistä mennään ylös ja alas, niin olisi hätä tullut käteen kyllä, että rata on aika huikea, että ei välttämättä mikään helpoin rata, mutta yritetään parhaamme tehdä kuin kisattuna. Kyllä. No sä vedit tuossa äsken kaksi treenierää ja näin päin pois. Se tuli ihan hyvää syöttöä, niin fiilis on loistava. No kyllä, tää toka päivä oli kyllä parempi, että tuo vähän pistettiin vettä tonne takalenkille, että se ei ollut niin kuiva kuin eilen ja tuntui, että paljon helpompi ajaa, kun oli pitoa ja se ei ollut sellaista kuivaa pöperöä, mut kyllä vieläkin on haastavia kohti, että katsotaan nyt, että minkälaisessa kunnossa ne tulee olemaan silloin 25. päivä, niin ainakin hyppyrin nokat tulee olemaan varmaan vähän parempi, että jos uskaltaisi vähän enemmän hyppi kuin näiden kahden päivän aikaa, mutta ei se hyppiminen mulle ole tärkeää, että siellä ilmassa tuntuu vähän avuttomalta välillä toi olo, että oottelee, että miten päin tullaan alas, mutta oli kyllä, tää aamu oli nyt tässä ihan kiva ajella, että sai vähän jo fiilistä, että miltä se tuntuu sitten kun kisat. Kyllä. No, mä kävin vetää 3 kierrosta ja sain fiilistä. Kädet niin tukkoon, ettei pystynyt enää lopuksi jarruttaa. Että vähän huutelin, että ei nyt vielä voi olla kädetty, koska puolen välin jälkeen siinä viitto oli jotain, että me ohi saakeli. No, mutta mulla ei ollut nyt niin paljon kiirettä, mutta oli pattia ja oli haastetta. Oli ihan kyllä makea käydä kans tätä pitkän breikin jälkeen pyörän päällä, mutta ei sit kyllä mitään tullut. Tämähän on sun kotirata. Kyllä. Pitäisi tämän metkut tuntea kuitenkin. No, pitäisi olla varmaan niin kuin vähän fyysistä kuntoa tähän lajiin, ehkä. Joo, kyllä sen on huomannut. Että toivottavasti niin kuin kaikki, jotka tulee kattelemaan, niin olisi mahdollisuus päästä joskus crossipyörän päälle, koska ne, jotka sen osaa, niin ne tekee siitä niin helpon näköistä. Että sitten kun kaikki on käynyt pyörän päälle, niin sitten osaa arvostaa, mitä nämä jätkät tekee niin kuin tää radalle, että aika huikeeta vauhtia menee ja meikäläinen nyt on tällä aloittelija tietenkin ja se vauhti ei välttämättä päätä huimaan, mutta vauhti ja vaarallisia tilanteita varmasti, että tää sen ei ole lähestyvillä, on vähän pesäpallo ja futispaikkoja, niin toivottavasti saadaan paljon ihmisiä tänne kattoo Alavudelle 25. ja 26. päivä kisoin. Kyllä, se on juuri näin. Eli lauantaina MXATVn SM Plus Suomen Cup -luokat. Samikin saa lauantaina MX45 veteraaneissa ja sunnuntaina meillä on sitten SM-sarjan pääluokat MXCA, MX2 ja kuninkuusluokka MX1. Ei muuta kuin tervetuloa Alavudelle seuraa huippumotocrossia. Tulee varmasti mahtavat kapinat.